No Matti, kun ei tänne niin ketään muita näytä tulevan, niin minä ostin sulle lahjan. Ei oo totta. Kiitos Siiri. Kiitos. Muista Matti, että pahvi pitää litistää ennen kuin se voi viedä pahvinkeräykseen. No muistahan mie. Ei Matti, ei ne lahjapaperit sinne kuulu. Ai niin. No mut nää sanomalehdet, nää voi varmaan ainakin heittää tonne. Joo, no ne siellä voi laittaa. Nonni, lahjapaperit voi vissiin laittaa sekajätteeseen. Joo. Laita vaan. No niin, ja pahvithan saa heittää pahveihin. Joo. Ja tää hattu kanssa. Joo. Oot se kyllä aika pahvi. No niin, me taidan olla.